Nähnyt nämä samat henkilöt aiemmin. Ne niinku siis ei oo mitään uusia kavereita ne on pyörinyt nämä samat henkilöt siellä Mellonmäessä. Tavannut näitä aiemmin. Kato siellä nyt on taas näitä. Nää on niinku. Siis tää on uskomattoman tärkeä esitys näillä ihmisillä. Hei hyvin on letti kyllä. Kato se vähän väisti siinä. Ei oo se se ihminen. No hirveet Tää jätkä on Mellonmäessä. Nää on luultavasti se. On tuttuja kyllä Sitä kutsutaan kaasun valottamiseksi. Puhetyyliä siinä koetetaan saada semmoista voimakasta tunnereaktioita, että sun pitäisi sitten olla sillä niinku hypervigilantti ja ahdistoja. Mistä mä tiedän, että nää on Jehovan todistaja, niin nämä ihmiset yritti silloin tismalleen samalla tavalla siellä, kun kävi Amiedussa opiskelemassa, niin näillä oli täysin sama strategia silloin. Nämä ihmiset on nähnyt nämä aiemmin siellä on jopa Mellonmäessä ollut. Nyt ne varmaan esittää turisteja. Niillä on Jehovan todistajilla semmoinen juttu, että ne harjoittelee ja treenaa näyttelemistä. Kun sä mietit, se uskonto on käytännössä valtavan kokoinen yhtiö. Ja nämä ihmiset on sen uskonnon kauppamiehiä. Ne kauppaa sitä lehteä ja se ajattelee, että se näytteleminen pitää olla täydellistä, jotta se uskonto sitten saa lisää kannattajia. Mutta nämä ihmiset on aiemmin nähnyt Mellonmäessä, etenkin tää aasialainen jamppa. Tää on välillä juossut siellä karkuunkin mua. Vaikka että näillä on joku tiivis ryhmä, missä nää sitten ryhtyy parveilemaan ympärillä. Ja kyllä tiedän minkä näköisiä on. Sitten pitäisi olla jotenkin sitten hermostunut jostain syystä, että no ei. Siellä on nyt huomaa, että on vähän aggressiivinen puhetyyli, että vähän tää on huonoa käytöstä voisi sanoa. Ei ihmisiä
ei niitä kuulu salakuvata. Se on huonoa käytöstä. Siis se on tahditonta. Eihän hyväkäytöksinen ihminen salakuvaa toisia. Paitsi minä nyt en salakuvaa, vaan arkistoin tätä materiaalia uhkauksista. Uhkaavaa käytöstä saa nauhoittaa, jos vaikka tulee tilanne, jossa joudutaan oikeuteen, niin mä voin sitten tätä videomateriaalia käyttää todistusaineistona. Muun muassa laittomia uhkauksia vastaan ja sitten on tää on niinku nää on ihan selkeitä uhkauksia. Sehän on niinku lain rikkomus, että kuten huomaatte, niin ei ole mikään muu tarkoitus kuin saada hermostumaan, eikä se tuota tulosta ja sen vipu on tässä, tai ideaali on, että ahdistuu sen verran, että ajattelee, että nämä ihmiset sitten tuo turvaa. Mikä onkin paradoksi, sillä nämä Jehovat on tunnettuja ihmisinä, jotka aiheuttaa yleensä ongelmaa, johon et itse tarjoaa ratkaisu. Eli en suosittele kiinnittämään huomiota, sillä näillä ihmisillä ei ole hirveän paljon sisältöä elämässä. Siellä on Raamattu, ovelta ovelle saarnaaminen, matkustelu, mutta muu aika onkin sitten maailmanlopun pelkääminen ja mitä ilmeisemmin tämmönen toiminta, mun verbaalisia hyökkäyksiä yksityishenkilöä vastaan. Mä en ole mikään kansanedustaja, työtön työnhakija tällä hetkellä. Kirjasto on kiva paikka sinänsä, että täällä on niin paljon muita kirjoja kuin se helvetin Raamattu, mikä niillä ei ole edes mikä kurantti Raamattu, vaan väärennös. Niin kuin jotkut sanoi, se on näillä uskovaisilla harhaoppi. Elikkä ne on kerettiläisiä. Kiitos. Näillä näkymin Leolla on pitkäveteinen vuosikus. Mutta ei tästä sen enempää. Jatketaan taas uudestaan. Mitä tapahtuu, sitä emme vielä tiedä. Mutta töihin pitäisi. Kiitti.